Meillä on nyt tässä yhteinen mikki, eli mä melkein ehdottaisin niin, että mulla on aika paljon erillisiä kysymyksiä, että mä melkein annan semmoisen kysymysryppään ja sit sä noukit niistä ja sit mä annan sulle mikin, koska muuten se on semmoista tämmöistä. Aloitetaan sun taustasta. Kaikkea varmasti kiinnostaa, että oot lähtenyt Suomesta 30 vuotta sitten, asunut Ruotsissa siitä lähtien. Mutta mistä paikkakunnalta Suomesta olet lähtöisin ja eli kotoisin? Mitä vastaat, kun kysytään, että mistä olet kotoisin? Ja millainen kuvio tämä Ruotsiin muutto oli? Se onkin itse asiassa mulle aina vähän vaikea kysymys, kun multa kysytään, että mistä mä oon kotoisin, koska siihen voisi vastata monella eri tavalla. Mutta sanotaan, että mä oon ihan ensiksi kotoisin ja lähtöisin Kärsämäeltä Pohjois-Pohjanmaalta. Onko tuttu paikka? Täällä on ainakin yksi henkilö, jolle se on todella tuttu paikka. Nimittäin tämä Tiinan puoliso on myöskin kotoisin Kärsämäeltä. Mutta se on pieni paikkakunta Pohjois-Pohjanmaalla Nelostien varressa. Ja se on liian kaukana, joo. Kuuluuko nyt? No joo, anteeksi. Tosiaankin Kärsämäki on mun alkuperäinen kotipaikkani, syntymäpitäjäni. Ja se on Pohjois-Pohjanmaan eteläisin kunta itse asiassa. Pieni kunta, jonka läpi kulkee nelostie. Jos on ajanut nelostietä pohjoiseen, niin on väistämättä ajanut Kärsämäen halki. Mutta sitä ei välttämättä ole huomannut. Se on sen verran pieni paikka. Ja mä en ole edes Kärsämäen keskustasta, vaan mä olen Koposenperän nimiseltä kylältä 10 kilometriä Kärsämäen keskustasta. Enkä edes Koposenperän keskustasta, vaan meiltä oli kilometri lähimpään naapuriin. Et mä oon todella kotoisin metsästä. Ja siinä mielessä tuntuu hirveän jotenkin tutulta tämä maisema tässä ympärillä juuri nyt. Ja mä en lähtenyt Kärsämäeltä suoraan Ruotsiin, vaan mä oon mutkitellut siinä, että lähdin Kärsämäeltä ensin Pariisiin au pairiksi. Se siirtymä oli aika jännittävä, Kärsämäki-Pariisi. Ja sen jälkeen olen sitten asunut Tampereella ja Amsterdamissa ja Uppsalassa ennen kuin sitten on asettunut Tukholmaan lopulta. Ja rakkauden perässä sinne, rakkauspakolainen. No mutta sitten vuosi sitten, tai oliko se lokakuussa, kun sä sanoit, että sä olit muuttanut tänne, niin sehän oli aikamoinen päätös. Kerro siitä, miten päädyit ammattiin, miten keksit lähteä? Mulla on ollut jo pitemmän aikaa semmoinen ajatus, että mä haluaisin vielä asua Suomessa. On ollut niin pitkään täältä poissa. Ja olen nähnyt jo aikaisemmin, kun VSOYn kirjallisuussäätiö, joka tämän Eevan kirjailijakodin omistaa, niin on ilmoittanut ja etsinyt tänne uutta asukasta, niin on miettinyt sitä ja pitäisikö hakea. Ja jossain vaiheessa useita vuosia aikaisemmin juttelinkin perheen kanssa siitä, mutta silloin mun lapset oli semmoisia murrosikäisiä ja he oli vaan, että no ei varmaan lähetä mihinkään sammattiin Tukholmasta. Niin en mä sitten silloin koskaan hakenut tänne. Mutta nyt kun tämä ilmoitus oli vuosi sitten takaperin suurin piirtein, taas huomasin sen ja ajattelin, että nyt voisi olla semmoinen oikea hetki, että lapset on muuttanut vastikään pois kotoa toiselle paikkakunnalle opiskelemaan ja mulla on semmoinen pitkä apuraha parhaillaan Suomen kulttuurirahastolta, että on myös niin kuin siinä mielessä mahdollisuus keskittyä kokonaan kirjoittamiseen, niin tuli semmoinen olo, että nyt olisi niin kuin sopiva hetki, nyt tai ei koskaan. Ja niin sitten hain, mutta vähän unohdinkin sitten sen asian, kunnes sitten Anna-Liina Rintala säätiöstä soitti yhtenä päivänä, kun olin tunnelbaanassa matkalla Tukholman keskustaan ja kertoi, että mut oli valittu. Ja silloin tuli hetkeksi semmoinen, no yhtä aikaa tietysti olin iloinen, mutta samalla vähän kauhuissani, että mitä mä oon nyt mennyt oikein tekemään, että uskallanko mä oikeasti muuttaa tämmöiseen taloon, metsänlaitaan, paikkaan, josta en tunne ketään. Ja kun mä tiesin jo siinä kohtaa, että mun perhe ei pysty niin kuin asumaan täällä, kun aina silloin tällöin käymään. Mutta että
vastasin sitten kyllä, tuntui, että ei voidu sanoa ei myöskään ja en ole kyllä katunut sitä hetkeäkään. No tuohon tulisi sitten jatkokysymys, että mitä perhe nyt sanoi. Mutta mä esitän nyt seuraavankin kysymyksen tässä samalla. Eli käyt kuulemma usein Suomessa kesäisin vieläkin, mutta Tukholman ja Samatin välillä on varmaankin aikamoinen kontrasti. Niin nyt kun sä oot tarkastellut tätä entistä kotimaata täältä niin kuin sisältä käsin jälleen kerran tai pitkästä aikaa, niin onko Suomi muuttunut 30 vuodessa vai onko sun käsitys Suomesta muuttunut? Suomi on ihan varmasti muuttunut ja minä olen muuttunut. Ehkä ihan vaikea niin kuin ihan sormella osoittaa niitä asioita, mitkä on muuttunut eniten. Mä oon myös ollut nämä ensimmäiset 9 kuukautta aika tiiviisti tuolla Eevan työhuoneessa päätteen ääressä hartiat kumarassa naputtanut kirjaa, joka menee itse asiassa ensi viikolla painoon. Ja et mä en ole niin hirveästi ollut vielä ihmisten parissa enkä ehtinyt niin kuin niitä eroja tavallaan huomioida. Olen oppinut vihdoin sen, että vihannekset ja hedelmät pitää itse punnita. Monta kertaa olen tuolla Salen kassalla huomannut sen, että ai niin, koska Ruotsissa ne punnitaan kassalla. Se on yksi semmoinen pieni konkreettinen ero, joka tulee mieleen. Mutta jännä nähdä, varmasti tulee lisää huomioita tässä. Toivon mukaan pääsen nyt, kun kirja on valmis, niin enemmän liikkumaan ja ihmisten parissa olemaan, niin ehkä mä osaan vuoden päästä osaisin paremmin vastata tuohon kysymykseen. Niin ei tullut aiemmin juttua, että ootko niin kuin muuten niin päätoimisesti kirjailija vai onko se vaan nyt tämän apurahan aikana? Ja sitten vähän siihen liittyen, että jos sä vertaat Tukholman päiviä tai työpäiviä nyt näihin, niin onko miten erilaisia? Itse työskentely ei oikeastaan eroa niin hirveästi. Silloin kun on kirjoitusvaihe kiihkeimmillään, niin silloin mä joka tapauksessa haluan olla mieluiten yksin ja mä kirjoitan ja välillä kävelen huoneesta toiseen ja puhun itsekseni. Täällä on enemmän tilaa tehdä sitä ja paljon huoneita, missä voi kävellä ja paljon tilaa ajatuksille. Mutta toki arki eroaa paljonkin Sammatin ja Tukholman välillä ihan siinäkin, että täällä saattaa kulua pari päivääkin, että mä en tapaa ketään, enkä edes näe ketään ihmistä. Joskus kun postilaatikolla käyn, niin saatan nähdä Arjan tuolla puutarhassa ja nostaa kättä. Autoja toki menee ohi, mutta Tukholmassa on vaikea viettää yhtä tuntiakaan, että ei olisi nähnyt muita ihmisiä. Et se on varmaan se kaikkein suurin ero arjessa. Mutta työskentelyprosessi on loppujen lopuksi aika samanlainen silloin, kun se kirjoitusvaihe on tosiaankin kiihkeimmillään. Mutta että täällä on ollut todella hyvä keskittyä. On ollut sitä tilaa kävellä ympäriinsä ja on ollut hiljaisuutta ja ihan mahtavat työskentelyolosuhteet kyllä. Et vieläkään vastannut siihen, että mitäs perhe tuumasi. Okei, mä unohdin. Mun tytär oli vähän skeptinen ensin, niin kuin, että mitä ja niin kuin, miksi ja aijaa. Ja hän ei ollut niin kuin, hirveän vaikuttunut, mutta sitten kun hän tuli tänne ja koko perhe on ollut täällä, me ollaan vietetty sekä joulu että pääsiäinen täällä kaikki ja kaikki on kyllä nyt aivan rakastuneita tähän paikkaan. Sekä Sammatiin että erityisesti tähän Vareskantolaan, että kaikki on kyllä täysin tämän projektin takana nyt, vaikka olivatkin ensin skeptisempiä. No niin. No. Toivottavasti tämä nyt menisi kohta ohi, vai pitäisiköhän meidän mennä sisään? Niin. Pitääkö meidän tehdä päätös siitä? Niin, mä en tiedä. Pitääkö meidän tehdä päätös sisälle menosta tai... Mitä? Joo, kokeillaan hetken sateenvarjoilla. Niin... Kiitos. No, Kiitos. Joo. Tää on tää Pohjolan kesä. On.
Niin se lakkaisikin. Tämä on tyypillistä. Täällä on muuten ylimääräinen sateenvarjo, jos joltain puuttuu. Niin. Joo. Viemässä hänelle. Saanko mäkin vielä? Juu. Siellä oli joo. No niin, mennään sitten eteenpäin. Mennään nyt Tiinan tuotantoon. Ajattelin, että yhden kirjan, tämän viimeisimmän kirjan, voitaisiin sen sisältöä jutella vähän perusteellisemmin, mutta kertoisitko sun niin kuin aiemmat julkaisut niin kuin vaikka lyhyesti? Mä oon nyt kirjoittanut jo 6 kirjaa, mutta sitä 6. ei ole vielä julkaistu, kun se on just valmistumassa. Mutta 5 kirjaa on julkaistu ja niistä ensimmäinen on novellikokoelma nimeltä Kadonnut ranta. Ja sen jälkeen on sitten tullut 4 romaania. Karkulahti, 7. kevät, H2O ja sitten uusin on nimeltään, tai viimeisimmäksi julkaistu Valon ja pimeän sonaatit, joka ilmestyi syksyllä 2023. Ja nyt on sitten 6. kirja todella menossa painoon ihan pian, Ruotsalainen rakastaja, ja se ilmestyy syyskuussa. Kaikki kirjat kertoo eri asioista. Niissä on ihan eri henkilöt, eri tapahtumapaikat, mutta varmaan samanlaista tematiikkaa jonkun verran kuitenkin löytyy. Ja kaikkien kustantaja on VS Oy. Vastasinko mä siihen, mitä sä halusit? Joo, kiitos. Mä oon lukenut vasta 1 kirjasi, mutta oon ihan myyty. Ja siitä kohta lisää siitä kirjasta. Mutta oon lukenut sun muiden kirjojen sisällöistä, että mitä ne sisältää. Ja huomasin, että samoja teemoja todellakin toistuu. Ja ne koskee muuttamista, lähtemistä, palaamista. Ja kirjoitat ihmisistä, jotka jollain tavalla ovat 2 maailman välissä. Kiteytinkö oikein? Se oli oikein hyvä analyysi itse asiassa. Tuntuu monta kertaa, että toiset ihmiset osaa vastata paremmin niihin kysymyksiin, että mitkä ne oman kirjan teemat on, koska mä en kirjoita niin kuin teema edellä. Mä en lähde kirjoittamaan ajatuksella, että nyt kirjoitan muistamisesta tai nyt kirjoitan 2 maailman välissä olemisesta, vaan se prosessi on hyvin erilainen ja monta kertaa vasta jälkeenpäin itsekin ymmärrän, että mistä on oikeastaan kirjoittanut. Että se on hyvin niin kuin intuitiivista se mun kirjoitusprosessi. Mutta varmasti osittain mun oma henkilöhistoriakin vaikuttaa siihen, että mua kiinnostaa tämmöinen 2 maailman välissä oleminen ja sellaiset murroskohdat ihmisten elämässä. Mä oon itse maastamuuttaja ja maahanmuuttaja. Olen asunut tosiaankin, paitsi nyt Ruotsissa pitkään, niin olen asunut myös jonkun aikaa Hollannissa ja Ranskassa aikaisemmin. Mä oon myös maalta kaupunkiin muuttanut ja myös niin kuin tämmöisestä niin kuin maalaisympäristöstä, maalaistalosta niin kuin akateemiseen maailmaan muuttanut. Että mulla on niin kuin monta tämmöistä matkaa, mitkä mä oon itse tehnyt. Ja mä uskon, että varsinkin kun muuttaa aikuisena, vaikkakin nuorena aikuisena toiseen maahan, niin jollain tavalla jää väistämättä aina vähän niiden 2 maan väliin tai vähän ulkopuoliseksi. Se on kirjailijalle ihan hyvä asema olla pikkusen sivussa ja katsoa asioita hieman etäältä. Ja mä oon ehkä kaikkein rauhallisin mieli silloin, kun mä oon Ahvenanmaalla niin kuin matkalla jompaan kumpaan suuntaan. Et se on niin, että ei koskaan ihan kokonaan juurru siihen uuteen maahan, vaan on niin kuin vähän sekä että. Ja se on varmaan yksi syy siihen, että myös mun kirjoissa ihmiset vaihtaa paikkaa ja on lähtemässä ja on palanneet ja ovat siinä murroskohdassa.
Sitten myös ehkä me asutaan Tukholmassa, Länsi-Tukholmassa, Kistan kaupunginosassa, jossa asuu paljon maahanmuuttajia. Lähes kaikki naapurit on jostain muusta maasta kuin Ruotsista alun perin kotoisin, ja se on varmasti vaikuttanut myös mun kirjoittamiseen. Ihmisten niin kuin tarinat ja ajatukset siitä, että miten monenlaisia syitä voi olla siellä takana, että on vaihtanut paikkaa. Että miten joidenkin on ollut pakko lähteä, toiset on lähtenyt seikkailun halusta, mutta kaikkien pitää, lähtiöiden ja saapujien pitää jollain tavalla se oma identiteettinsä rakentaa uudestaan ja oma maailmansa rakentaa uudestaan. Ja se on hirveän mielenkiintoista tutkia kirjailijana. Niin tuohon vielä lisäisin, että tosiaan huomasin kirjoista, että ihmiset etsii identiteettiään ja kokevat itsensä sivullisiksi. Mutta sitten huomasin myös semmoisen seikan niissä henkilöhahmoissa, että kaikki on kuitenkin täysillä sitä, mitä he ovat. Että he eivät yritä niinku sulautua tai mukautua, vaikka he ovat niinku sivullisia. Tuntuuko susta siltä, että voisi olla niin? Tai voisiko ne, niin kuin esimerkiksi kohta puhutaan Mikaelista, niin se. Joo, mä kyllä tosi paljon teen töitä henkilöhahmojen kanssa, että mä pyrin tekemään kirjojen henkilöistä mahdollisimman. Ai. Otan uudestaan. Kuka palauttaa ja kuka ottaa? Niin, teen kyllä tosi paljon töitä henkilöhahmojen rakentamisen kanssa ja tavoitteena on aina, että henkilöhahmoista tulisi mahdollisimman uskottavia ja eläviä ihmisiä. Joidenkin romaanien kohdalla mä oon jopa pitänyt päiväkirjaa eri henkilöille pitemmän ajanjakson, jotta mä oon tutustunut heihin mahdollisimman hyvin. Ja täytyy myöntää, että no, tässä ei onneksi niin kuin hirveästi ihmisiä kulje ohi, että näkisivät ikkunasta sisään, kun mä välillä tosiaankin kävelen ja esitän erilaisia rooleja ja puhun ääneen ja kuvittelen olevani henkilö X, että niiden henkilöhahmojen takana on aika iso työ itse asiassa, ja se on kiva kuulla, jos tuntuu, että on siinä onnistunut. No niin, mennään sitten tähän sun teokseen, mikä ilmestyi 2023, Valon ja pimeän sonaatit. Ja mä luin kirjan tällä viikolla ja se on häkellyttävä ja koukuttava. Esittelytekstin mukaan kirja kertoo vääristä valinnoista, julmista kokemuksista, musiikin parantavasta voimasta ja harvinaisesta ystävyydestä, joka muuttaa kaiken. Kertoisitko meille tämän tarinan? Koko tarinaa en kerro. Sen saatte lukea kirjasta mielellään. Mutta se on jännä nyt, vaikka siitä tämän kirjan ilmestymisestä ei ole sen kauempaa, mutta mä oon ollut jo niin syvällä ihan muissa tarinoissa, että mun piti melkein niin kuin miettiä, että hetkinen, ketäs ne päähenkilöt olikaan tässä kirjassa. Mutta kuten sanoit, niin romaanin teema on just tämmöinen niin kuin väärien valintojen kanssa eläminen, ja tavallaan se kysymys, joka romaanissa esitetään, on, että voiko antaa anteeksi erityisesti itselleen. Ja onko niin, että kertomalla toiselle se taakka vähän pienenee. Mutta juonen tasolla romaanissa on kysymys sellaisesta mysteeristä ja sen selvittämisestä. 13-vuotias Mikael siepataan matkalla partioleirille keskellä kirkasta kesäpäivää 90-luvulla pienellä paikkakunnalla Pohjois-Pohjanmaalla. Ja hän on pitkään kadoksissa, ja kun hänet lopulta löydetään elossa, niin hänellä on mukana kainalossaan pullo, jossa on elävä kyykäärme, ja hän ei enää puhu tämän tapauksen jälkeen. Hän ilmaisee itseään ainoastaan musiikin avulla. Ja se on sellainen pienellä paikkakunnalla tietenkin ihan valtava uutinen ja asia, joka vaikuttaa kaikkiin siellä. Samalla paikkakunnalla asuu Saara-niminen nuori nainen, joka samoihin aikoihin, kun tämä Mikaelin katoaminen tapahtuu, niin Saara muuttaa Pariisiin. Ja
asuu siellä pitkään, työskentelee ulkomaan kirjeenvaihtajana ja kaikki menee hienosti, kunnes sitten hän väärien valintojen seurauksena sössii oman elämänsä niin, että hänellä ei ole muuta vaihtoehtoa kuin muuttaa aikuisena takaisin sinne synnyinpaikkakunnalleen äitinsä hoteisiin, sellaiseen huoneeseen, jossa on pakastearkkuja, täytettyjä eläimiä hyllyssä, ja hänen pitää ikään kuin aloittaa alusta elämänsä. Ja samoihin aikoihin sinne paikkakunnalle tulee sitten tämä lapsena kadonnut ja nyttemmin aikuinen Mikael. Ja näiden kahden tiet risteytyy ja he alkavat kertoa toisilleen elämäntarinoitaan. Ja pikkuhiljaa se mysteeri, mitä Mikaelille oikeastaan tapahtui sen kidnappauksen aikana, miksi hän ei enää puhu, sekin pikkuhiljaa selviää kirjan loppua kohti. Mistä tämä idea tästä käärmepojasta syntyi? Joo, se syntyi varmaan itse asiassa ihan semmoisesta konkreettisesta tapauksesta. Mun miehen suvulla on kesäpaikka Etelä-Ruotsissa, Smålandissa, ja me ollaan paljon vietetty siellä kesiä. Ja mä olin jonain kesäpäivänä vuosia sitten kävelyllä, kun tiellä oli kuollut kyykäärme, joka oli kiertynyt niin kuin nuottiavaimeksi. Se oli lähes täydellinen nuottiavain, vain pikkusen puuttui se niin kuin viimeinen silmukka. Ja mä jäin katsomaan sitä käärmettä ja samaan aikaan vähän matkan päässä tien laidassa oli pysäköityneenä auto, jonka ikkunat oli auki, jossa ei ollut ketään. Ja sieltä kuului klassista musiikkia sieltä autosta. Ja tosi voimakas semmoinen niin kuin vaaran tunne yhtäkkiä. Semmoinen tunne, että mun pitää kääntyä ja juosta pakoon. Täysin niin kuin irrationaalinen tunne. Ja se jäi se kuva mun mieleen vaan vuosiksi. Ja sitten mä rupesin miettimään, että tämän ympärille täytyy kehittää joku tarina. Ja sitten mulla on myös ollut semmoinen ajatus, mä en tiedä tunnetteko sellaista ruotsalaista kirjailijaa kuin Barbara Wårs. Mä en ole varma, onko hänen teoksiaan juurikaan suomennettu, mutta hän sanoi kerran yhdessä haastattelussa, että jos haluaa kirjoittaa vahvoja tarinoita, pitää mennä niitä asioita kohti, joita itse pelkää eniten ja kirjoittaa niistä. Ja mulla on ollut semmoinen pelko just niin kuin sieppaamisesta tai että mun lapset siepattaisiin. Mun oma tytär oli, muistatte varmaan sen tapauksen, tämän Madeleine McCannin tapauksen, pikkutytön, joka siepattiin Portugalissa hotellista. Mun oma tytär Helmi oli juuri samanikäinen silloin, kun se tapaus oli tapetilla ja sitä seurattiin. Ja siitä jäi mulle jotenkin semmoinen kammo pitkäksi aikaa, että voiko olla kauheampaa ajatusta kuin että oma lapsi katoaisi ja siepattaisi. Ja tässä Mikaelin tarinassa mä sitten niin kuin kirjoitin tavallaan sen oman pelkoni ulos myös. Kiitos. Tuli oikein kylmät väreet, kun sä ton syntyjutun kerroit, koska on sen kirjan tosiaan lukenut ja kuinka niin se loksahti siihen tarinaan. Vau. Ja millaista palautetta sä oot kirjasta saanut? Mä oon saanut lukijoilta todella hyvää palautetta tästä kirjasta ja ihan samantapaista, mitä säkin äsken mainitsit, että on ollut niin kuin pakko jatkaa lukemista, kun on aloittanut. Ja se oli ton romaanin kohdalla mun tarkoituskin. Halusin kirjoittaa kirjan, joka olisi koukuttava ja semmoinen, jossa on vaan pakko kääntää sivua eteenpäin ja kuitenkin niin kuin kaunokirjallisesti korkeatasoista tekstiä. Että se oli mun tavoite ja mä itse olen aika tyytyväinen siihen lopputulokseen myös. Että mä oon saanut lukijoilta hyvää palautetta. Aika vähän huomiota tiedotusvälineissä sai tämä mun uusin tai viimeisin teokseni, mutta sitähän ei voi itse säädellä eikä päättää. Mutta joo. Niin sun kirjoja ei ole käännetty ollenkaan ruotsiksi. Eikö niin ole tapana vai millaiset asiat siihen on vaikuttanut?
Itse asiassa yksi mun teoksista, 7. kevät-niminen romaani, ilmestyy ensi keväänä ruotsiksi. Äntligen, sanoisin vihdoinkin. Se on ollut vähän semmoinen vaikea asia mulle, koska multa jatkuvasti kysytään sitä Ruotsissa, että eikö sun teoksia ole ruotsiksi. Se ei ole myöskään asia, mihin kirjailija itse voi vaikuttaa, vaan se on jonkun ruotsalaisen kustantamon pitäisi haluta ostaa mun kirjan oikeudet ja niin ei ole vaan käynyt tähän mennessä. Mulla on semmoinen agentti, joka yrittää näitä asioita edistää, mutta nyt on tosiaankin ensimmäinen kirja tulossa ruotsiksi ja toivon, että se voisi olla jonkunlainen päänavaus. Mutta tässä kirjojen kääntämisessä on kyllä semmoinen epätasapaino Ruotsin ja Suomen välillä, että ruotsalaista kirjallisuutta käännetään paljon suomeksi, toisinpäin paljon vähemmän. En osaa oikein sanoa, mistä se johtuu. Joku ruotsalainen kirjallisuustoimittaja mulle kerran sitä arveli, että Ruotsissa kiinnostaa Suomen sotahistoriaa kuvaavat teokset ja semmoiset aiheet, jotka selvästi poikkeaa ruotsalaisesta kirjallisuudesta, mutta tämmöiset nykyromaanit, joissa ehkä kuvataan semmoista elämää, mikä on tuttua, niin niitä ei kustantajat ei ole ollut niistä niin kiinnostuneita, mutta toivotaan, että jatkossa niitä käännettäisiin. No sitten semmoinen, että kirjailijan ammatti ja kaksikielisyyden haasteet. Eli millainen suhde sulla on suomen kieleen ja miten oot pitänyt itsesi ajan tasalla esimerkiksi sanavaraston päivityksen suhteen? Joo, multa on kysytty monta kertaa Ruotsissa, että miksi mä kirjoitan ruotsiksi. Ruotsin kielestä on kuitenkin tullut vuosien varrella lähes yhtä vahva kuin suomesta, mutta ei se ole kuitenkaan sama asia. Äidinkieli on äidinkieli ja suomen kieli on mun mielestä se on vaan niin fantastinen kieli kirjoittaa, kun sitä voi käännellä ja väännellä. Voi itse tehdä substantiiveista verbejä ja verbeistä substantiiveja ja voi se on niin älyttömän notkea kieli, kirjoituskieli ja paljon notkeampi kuin ruotsin kieli. Et en ole halunnut vaihtaa kieltä, mutta kyllä sen kanssa pitää tehdä töitä. Pitää lukea paljon, salakuunnella ihmisiä aina Suomessa käydessään koko ajan. Mulla on aina joku muistikirja mukana, kun mä liikun busseissa, junissa. Mun kanssa kannattaa olla varuillaan. Mä saatan varastaa teidän ajatukset ja tarinat. Että pitää olla siitä tietoinen, mutta kyllä mun kustannustoimittaja välillä huomaa mun tekstistä semmoisia pieniä svetisismejä ja alleviivaa niitä, että ei kieli säily, jos ei sen kanssa tee koko ajan aktiivisesti töitä. Ei niitä ainakaan painettuun asu mun mielestä ollut päässyt, että tosi notkeasti ja kauniisti kirjoitit, mitä mä oon lukenut nyt tähän mennessä. Ja sitten kiinnosti tuo erityisesti, mikä mun mielestä voisi olla aika haasteellista, että valon ja pimeän sonaateissa sä kuvaat sekä 90-lukua ja sitten nykypäivää. Ja kummassakin aikatasossa on oma puhekieli ja sanasto. Niin oliko sun vaikea tavoittaa, löytää taas se tyyli, miten suomalaiset nuoret puhu 90-luvulla? Mä oon aika tarkka ton tyyppisten asioiden suhteen, että mä käytän aina esilukijoita ja yritän löytää henkilöitä, jotka pystyy sillä korvalla tavallaan kuulemaan ja niillä silmillä lukemaan. Ja niin tämänkin kirjan kohdalla oli ihmisiä, jotka ovat olleet sopivan ikäisiä siihen aikaan, mitä kirja käsittelee, jotka on käynyt käsikirjoituksen läpi ja antanut kommentteja kielestä. Että ei se itsestään tule. Ja mä oon muutenkin tosi tarkka kaikenlaisten pienten yksityiskohtien suhteen, että kaikkia kirjoja varten on tehnyt haastatteluja ja pyytänyt asiantuntijoilta apua, jos en ole jotain asiaa tiennyt. Esimerkiksi just tässä valon ja pimeän sonaateissa on semmoinen kohtaus jossain vaiheessa, että toinen päähenkilöistä, Saara, kävelee ja kuulee metsäkyyhkyn laulavan
Ja sitten mä rupesin, kirja oli jo menossa painoon, kun mä rupesin miettimään, että laulaako metsäkyyhky vielä heinäkuun lopussa Pohjois-Pohjanmaalla. Ja sitten mä soitin BirdLife Finlandiin ja sain sieltä vastauksen, että kyllä laulaa. Mutta tuommoisten asioiden pitää mun mielestä olla oikein kirjassa. Se on hirveän ärsyttävää, jos tuon tapaiset yksityiskohdat on väärin, vaikka tarina olisikin täysin keksitty niin kuin on. Nyt tuli mieleen, että haluaisitko sä kertoa nyt näistä muista kirjoista vielä jotakin? Kuitenkin aika paljon nyt keskitytte tähän yhteen, niin ehkä voisit, tässä on sen verran aikaa, että ennen kuin mennään ihan näihin Eeva Joenpelto-asioihin, niin voisit ehkä kertoa jotakin tai ihan mitä muuta tahansa haluaisit kertoa kuulijoille. Oi, mitähän mä nyt keksisin kertoa. Kuten tuossa aikaisemmin mainitsin, niin kaikki kirjat kertoo oikeastaan ihan eri asioista. Mä oon käsitellyt parissa kirjassa aika paljon ilmastonmuutoksen